Mä oon nyt päättänyt ottaa oman korkean kolesterolini hallintaan. Olen lähtenyt tekemään selkeitä elintapamuutoksia ravitsemuksen ja liikunnan osalta, koska mä haluan nimenomaan ratkoa nyt niitä juurisyitä, enkä vaan hoitaa seurauksia. Muutoksien lisäksi olen ottanut päivittäiseen käyttöön Glucavenan, joka on uusi suomalainen innovaatio kolesterolin alentamiseen. Glukavena sisältää paljon beta-glukaania, joka alentaa tehokkaasti ja luonnollisesti korkeaa kolesterolia ja täysin ilman sivuvaikutuksia. Glukavena on tosi helppo käyttää ja siitä on tullut tärkeä osa mun jokaista aamua. Päiväannos sekoitetaan veteen ja sen jälkeen sen voi juoda semmoisena hyvän makuisena välipalajuomana. Sen lisäksi, että glukavena alentaa korkeata kolesterolia, se tekee myös hyvää suolistolle ja suoliston hyvinvointihan vaikuttaa meidän koko hyvinvointiin, muun muassa siihen ihohyvinvointiin. Glukavena tuo myös kivasti kylläisen olon ja ei tule nälkä pitkään aikaan, joka auttaa myös painonhallinnassa.